Tervetuloa taas meidän Visma Fivaldin webinaarisarjaan. Tänään meidän tarkoitus olisi keskustella mappiasiakkaiden sujuvasta sähköisestä taloushallinnosta. Tänään meidän vieraana on Marina Nyberg ja Nea Mustonen tilitoimisto Lundströmistä. Moikka Marina, haluatko kertoa vähän itsestäsi, miksi me ollaan tässä, kuka sä oot, miksi just sinä oot tässä nyt keskustelemassa meidän kanssa mappiasiakkaiden sähköistämisestä? Joo, kiitos, että saadaan tulla tänne. Mun nimi on Marina, mä oon ollut kirjanpitäjä nyt semmoinen, sanotaan 8 vuotta, ja tilitoimiston osakkaana nyt kohta tulee 5 vuotta täyteen. Okay. Ja meitä on nyt yhteensä sitten 14, ja meillä on 3 toimistoa, toimitaan Nikkilässä, Boksissa ja Porvoossa. Ja meillä on hyvin perinteinen asiakaskunta. Niin, että kaikkea löytyy. Kyllä, laidasta laitaan. Ja se on todennäköisesti se syy, miksi me ollaan täällä tänään, että miten me ollaan ja miksi me ollaan sähköistetty meidän asiakkaita. Joo. Mulla on 2 koiraa. No niin. Joo. Minkälaisia koiria? 1 sekarotu, ADHD ja sitten mulla on 1 Ranskan bulldoggi. No niin, no mut hyvä. Sitten meillä on toinen vieras, että Nea, tervetuloa myös sulle. Kiitos. Ja haluatko kertoa myös itsestäsi vähän, että miksi me ollaan tässä ja mistä sä tuut ja mikä sun kokemus tilitoimistoalalla on? Joo, eli mä oon ollut alalla nyt 8 vuotta ja kirjanpitäjänä toiminut koko ajan 8 vuotta. Sitten mulla on erinäköisiä taloushallinnon koulutuksia. Nyt valmistun itse asiassa Tradenomics. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja tosiaan painottunut aina siihen niin kuin taloushallintoon nämä mun opiskelut. Ja no, multa löytyy myös muutama koira ja kissa työn vastapainoksia. Erityisesti niin kun tässä työssä just tämä sähköistyminen on ollut mulle semmoinen niin kun sydäntä lähellä oleva asia ja sitä koitan painottaa aina. No niin, ei mitään, tervetuloa teille molemmille ja lähdetään sitten keskustelemaan meidän päivän aiheesta. Niin miten te näette, että miten tämä niinku mappiasiakkaiden sähköistäminen, että miksi sitä kannattaa tehdä näin niinku tilitoimiston näkökulmasta ja sitten voitaisiin vähän myös tietenkin, mikä on niinku se yrityksen hyöty, että sitähän me kuitenkin mietitään varmasti niinku tilitoimistoissa. Miksi sitä kannattaa tehdä? Kyllähän se nopeuttaa meidän työtä. Siis sen jälkeen, kun se on lähtenyt pyörimään, niin se nopeuttaa meidän työtä ja tähänhän se menee. Se on ihan sama, mitä mieltä me itse ollaan asiasta, niin sähköiseen taloushallintoonhan koko tämä vie meidät. Joo. Ja silloinhan se on hieno asia, jos me voidaan auttaa meidän asiakkaita tässä. Ja, koska ehkä se myös auttaa heitä heidän työarjessa. Mutta se on se ajan säästö ja sittenhän se on myös sitä, että itse oppii aika paljon sen prosessin aikana. Et kun se asiakas siirtyy näihin sähköisiin palveluihin, niin yhtäkkiä huomaa uusia ominaisuuksia esimerkiksi järjestelmässä tai niin paljon oppii tunteista asiakasta aika läheltä, jos sanotaan näin, kun käydään näitä keskusteluita ja ihmetellään, että mitä on tapahtunut. Niin, niin se on hyvin mielenkiintoinen prosessi ja opettava myös meille. Joo, ja mun mielestä just niin kun, se nopeus on tietysti nopeuttaa työntekoa ja se ajantasaisuus siinä. Että se on koko ajan se kirjanpito ajan tasalla. Se voidaan tehdä niin kun viikkoajan tasalla, päiväajan tasalla. Että se on ehkä niin kun se tärkein. Siinä pystyy reagoimaan nopeasti. Se, että jos kirjanpito tehdään kuukausi jälkikäteen, niin siinä pahimmassa tapauksessa niin kun ei pystyä reagoida ajoissa. Että se on ehkä mun mielestä niin kun todella tärkeä kirjanpitäjänä, että sä pystyt sit nopeasti reagoimaan. Onko se oikeasti, koska mä muistan silloin, kun mä olin itse tilitoimistossa, siitä on noin 10 vuotta. Ja mä muistan, että se oli aina tosi vaikea saada kirjanpitomateriaalia yrittäjiltä, että sai tehtyä kuukausikirjanpitoa. Niin onko tämä helpottanut tämä sähköinen taloushallinto sit tätä yhteistyötä siinä mielessä, että esimerkiksi tositteet on helpommin sitten käytettävissä tai että saa sen kirjanpidon oikeasti tehtyä sitten niinku reaaliaikaisemmin? Ihan hirveästi on helpottanut. Et esimerkiksi kaikki ostolaskut tulee järjestelmään, kuitit saadaan järjestelmään. Siinä myös niin kun jää pois sit se puuttuvien kuittien määrä. Joo, mä muistan, se oli selvitystili oli aina pitkä, kun puuttu kuitteja ja sitten tilipäätöksessä joutui aina selvittämään tai keskellä vuotta, vaikka 3 kuukauden välein just selvitystiliä, että
kun se alkoi pitenee niin pitkäksi. Että sitten joutuu aina kyselemään, että mulla on selvitystilillä näin paljon asioita, että onko sulla näitä kuitteja vielä tallella ja mitähän nämä nyt on nämä selvitystilillä olevat kustannukset. Niin se on poistunut. Se on ehdottomasti Joo. ainakin vähentynyt hirveästi. Joo, ja ainahan varmasti on jotain yksittäisiä käteiskuitteja, mitkä on kateissa, mutta joo. No mitäs sitten, tuossa oli tehokkuutta ja helpompaa ehkä tämän materiaalin saamisen kannalta ja yhteistyö paranee ja totta kai sehän on tiivis, kun lähdetään asiakkaan kanssa opettelemaan, niin siinähän sitten myös tutustuu tosi hyvin asiakkaan toimintaan, mutta mitä ne hyödyt sille asiakkaalle sitten siitä sähköistymisestä on, että minkä takia ne sitten ottaa sitä sähköistymistä? No ehkä se ensimmäinen on just se, mitä Neijakin sanoi. Sehän on se kirjanpidon ajantasaisuus, mikä on, mitä me ainakin koetaan, on hyvin tärkeä asia. Et se, että jos sä saat 1,5 kuukauden jälkeen saat sun raportit, jossa ihmetellään, että minkä takia myyntikate on näin huono, niin en tiedä kuinka paljon se lämmittää sitten enää, kun se nyt taas on koko ajan tasalla ja sehän kyllä auttaa sitä asiakasta siinä omassa liiketoiminnan pyörittämisessä. Sitten on kyllä myös nämä vaatimukset, mitä tänä päivänä asetetaan, siis yrittäjille, yrityksille, että täytyy olla se mahdollisuus esimerkiksi lähettää verkkolaskuja, sitten vastaanottamaan verkkolaskuja. On tiettyjä yrityksiä, jotka vaan lähettää verkkolaskuja. Tai jos ne sitten jostain syystä lähettää paperilaskuja, niin se laskutuslisä on jo huikea. Joo, se on nykyään tosi iso. Yksi tämmöinen laskutuslisä voi jo melkein olla se yksi kuukausimaksu tästä järjestelmästä. Et siinä on moni hyöty, mutta mä luulen, että se yrittäjän ajansäästö ja oman ajan käyttäminen on kyllä siinä se toiseksi tärkein sen raportoinnin ja sen niin kuin ajantasaisuuden ohessa. Joo. Ja mä voisin nähdä myös se, että esimerkiksi niin kun, jos sä hoidat kaiken yhdessä ohjelmassa, sä kirjaudut ohjelmaan sisään, sä periaatteessa yhdellä näkymällä näet jo esimerkiksi sun myyntisaatavat, sun ostovelat, pankkitilin saldo. Sä näet, sulla on niin kuin kaikki yhdessä paikassa. Joo. Niin mä uskon, että sekin on semmoinen helpottava tekijä. Joo. Se pakka pysyy kasassa paremmin, kun sulla on yksi ohjelma, mitä sä käytät, ja kaikki on siellä. Joo. Voiko siis toisin sanoen olettaa, että yrittäjien käyttäytyminen on muuttunut? Koska mä muistan itse silloin vielä, kun ei ollut sähköistä taloushallintoa, kun mä olin tilitoimistossa töissä, ja mä lähetettiin aina PDF-nä sitten tuloslaskelma ja tase ja alvilappu. Tämä lähti aina niin kuin asiakkaille, niin me huomattiin meidän tilitoimistossa silloin, että ei ne edes oikeastaan katsonut välttämättä tulosta tai tasetta, ei ne välttämättä oikeasti ymmärtänyt edes sitä sisältöä. Mutta onko se muuttunut nyt oikeasti niin, että yrittäjät käy katsomassa niitä yrityksensä niin kuin taloustietoja? Ehkä jonkun verran. Täytyy kyllä sanoa, että valitettavan harvoin vielä. Näin se vaan on, mutta toisaalta ymmärtää sen. Mä luulen, että yrittäjällä on se näppituntuma oman yrityksen toiminnasta toivottavasti aika hyvin hallussa, että ne ei ehkä aina sitä raporttia kato. Mutta mä luulen just tämä, mikä Neija sanoi, että kun on siinä yhdessä järjestelmässä nämä kaikki, että sä näet niitä värikkäitä kuvioita ja pampuloita siinä, niin se on niin kuin se antaa kyllä enemmän kuin se, että sä katot semmoista tuloslaskelmaa, joka ei välttämättä kerro sulle yhtään mitään. Ja tase nyt on vielä vaikeampi lukuinen. Siihen ei mennä ollenkaan. Mutta just se, että mä luulen, että se edesauttaa. Joo, toi on nimittäin, mä muistan just toi, että just toi niinku oman talouden ymmärtäminen, niin se on ollut yksi, mitä mä oon itse miettinyt, että se varmasti paranee yrittäjillä, kun heillä on mahdollisuus just nähdä sieltä yhdessä järjestelmästä myyntisaatavat, ostovelat ja pankkitilisaldo. No onhan se mahdollisuus tuloslaskelmaa tasekin nähdä. Kun mä muistan aika monelle silloin, itse kun oli tilitoimistossa, niin monelle oli se, että se oli, niin kuin katsottiin yrityksellä menevän hyvin, kun pankkitilillä oli rahaa. Joo. Toiset mittaa alvin mukaan. Ai jaa. Joo, kyllä meillä on näitäkin. Joo, että sitten kun tietää, että maksetaanko vai saadaanko alvia takaisin. Niin, okei, toi on jo totta. Joo. Että jos verottajalla joutuu tilittämään alveja, niin sitten on ollut paljon myyntiä, että on ollut enemmän myyntiä kuin veroja. Joo, mutta näitä yrittäjiä tietenkin on erilaisia. Kaikkihan kokee sen oman toiminnan eri tavalla ja asennoituu siihen eri tavalla. Joillekin se on hirveän tärkeää, että oikeasti ymmärtää niitä lukuja, kun toiset on taas, että ne ei välttämättä edes tiedä, mikä on liikevaihto. Että ihan laidasta laitaan. Joo. Mitenkäs sitten, jos mennään eteenpäin, niin se, mikä mua kiinnostaa tosi paljon, on se, että miten se käytännössä sitten tapahtuu se, että kun niinku tilitoimistona
te lähdette vaikka asiakkaillanne, niin kun, että te päätätte tilitoimistona, että me halutaan sähköistää meidän asiakkaat. Niin miten se käytännössä, mitä sitten tapahtuu? Tämä on tosi mielenkiintoinen, koska tätä mä aina mietin, että jokaisella varmasti tilitoimistolla on se oma tapansa, että miten se lähtee sitä tekemään, mutta miten te lähdette sitä tekemään? Jos mä kysyn niin vaikka sulta, että jos sulla on nyt 30 asiakasta, kenen kirjanpitoa sä hoidat, tai 50 asiakasta, ja sä oot päättänyt, että sä haluat nyt sähköistää sun asiakkaat. Että se on sulle niin paljon helpompaa, ja sä oot sitä mieltä, että ne asiakkaatkin oikeasti hyötyy siitä niin paljon. Ja sä haluat ne sähköistää. Miten sä lähdet niitä sitten niin sähköistämään? No siis, kyllähän joidenkin kohdalla vaatii vähän pehmittämistä pidemmän aikaakin. Ja no, kyllä sen jotenkin vähän osaa katsoa, että ketkä on niitä potentiaalisia asiakkaita, ketä voisi lähteä sähköistää. Ja aina kun huomaa jonkun semmoisen niin kuin asian, mikä voisi olla paremmin sen sähköistymisen kannalta, niin mainitsee siitä asiakkaalla. Jos se olisi sähköinen, tämä homma menisi paljon helpommin ja paremmin. Että kyllä se niin kuin aika vastaanottavaisia mun mielestä, ainakin ne asiakkaat, mitä mun kohdalla on ollut, niin on ollut sähköistymisen kannalla. Mutta sitten toiset taas ei tulisi mieleenkään lähteä. Ja joidenkin kohdalla siinä ei ole mitään järkeäkään lähteä sähköistää. Mutta kyllä mä niinku lähden kertomaan ihan niitä hyviä puolia siitä. Ajansäästö, se on yleensä tärkeää yrittäjille. Ja no, totta kai siinä nyt aina sitten vähän lisäkustannuksia tulee, mutta monelle se ajansäästö on ehkä kuitenkin tärkeämpää kuin ne pienet lisäkustannukset sitten taas. Mutta mä lähtisin ihan siitä, että asiakkaalle kertoo niitä hyviä puolia sähköistymisestä ja monta kertaa välillä. Joo. Koittaa rohkaista siihen ja kertoo, että että mehän ollaan aina tukena asiakkaalle sit ohjelman kanssa ja näin, että he voi aina soittaa meille, jos tulee jotain. Joo. Painottaa sitä, että he ei jää yksin sen ohjelman kanssa. Että ollaan siinä kyllä hyvin tukena koko ajan. Joo. Ja tärkeä osa tässä on myös just, joka liittyy tähän, että me ollaan tukena, on se, että me korostetaan vahvasti sitä, että me hoidetaan nämä kaikki säädöt. Siinähän se, kun asiakas siirtyy näihin sähköisiin palveluihin, niin sehän ei ole vaan näin naps. Ei, siinä on käyttöönottoon liittyen. Joo, ja siinä on pankki ja siinä on siis kaikki. Ja nämä on semmoisia palveluita, mitkä me nyt tällä hetkellä ikään kuin tarjotaan meidän asiakkaille. Että me hoidetaan se asiakkaan puolesta, jolloin se itse siirtymävaihe tapahtuu meidän avulla. Joo. Ja tämä on ollut hyvin suosittua, että se kynnys sitten lähtee tähän prosessiin ehkä madaltuu hieman. Se on vähän tämmöinen avaimet käteen tyyppinen. Joo, te juuri. hoidatte kaiken, että sun tarvii vaan oppia järjestelmän käyttäminen ja sitten alkaa käyttämään. Joo. Ja me opetetaan sut käyttämään, me tuetaan sua käyttämisessä. Ja sun ei tarvitse sitten miettiä asetuksia tai web-service-sopimuksia tekemisiä tai muita, mitään. Vaan kaikki menee niin kuin avaimet käteen periaatteella. Just niin. Jos mä tohon ja saan pikkasen tarttua, että sanot, että potentiaalisimmille asiakkaille. Miten sä määrität sen potentiaalisen asiakkuuden, jota sä lähet, kenen sä lähet kertoa sähköisestä taloushallinnosta? Onko se tositerhaaja vai onko se yrityksen koko raja vai miten sä sitä potentiaalia lähet hahmottaa? No vähän siihen tietysti se koko vaikuttaa. Joo. En ehkä ihan pienimmille toiminimille lähtisi ehdottaa, koska heille ei välttämättä siitä ole mitään hyötyä. Jos heillä tulee se 10 tositetta kuukaudessa, niin mä en näe siinä hirveästi järkeä lähteä sähköistää sitä. Mutta sitten kun puhutaan vähän isommista osakeyhtiöistä, niitä ostolaskuja voi tulla 50-100 kuukaudessa, niin sehän helpottaa ihan hirvittävän paljon yrittäjää. Että ne tulee ohjelmaan, hän pystyy sitä kautta ne käsittelemään, kun hän pankissa makselisi yksi kerrallaan näitä. Joo. Niin. Kyllä, no koko vaikuttaa. Joo. Ja totta kai vähän asiakkaan semmoinen, onko hän kiinnostunut vaikka tällaisesta teknologiasta tai näin. Joo. Et vähän voi sitäkin miettiä, että ymmärtääkö sitten asiakas. Pystyykö hän sellaiseen? Niin, onko sillä intoa siihen? Joo. Niin. Me ollaan itse asiassa tuossa Vismalla Fivaldin puolella mietitty, että mikä olisi semmoinen
niin kuin helposti muistettava raja sille, että kenelle sähköisyydestä on varmasti hyötyä. Niin me ollaan pidetty, että 150 tositetta vuositasolla. Mä tiedän, se on aika matala, mutta että se on ollut semmoinen, että sen alle, kun menee yrityksen niin kuin toiminnan koko, että jos sulla on just ehkä 5 tositetta, että sulla on 1 myyntilasku ja ehkä 4 ostolaskua, no joo, 1 muistiotosite ja alvilaput, niin ehkä siinä vaiheessa niin kuin sähköisen hyöty on aika vähäinen. Mutta heti kun sä alat olemaan siellä niin kuin 20 niin kuin paikkeilla siinä niin kuin kuukausittaisessa tositevolyymissa, niin me ollaan katsottu, että silloin siitä on jo hyötyä. Et totta kai siinä tulee tämä, että vaikka ostolaskujen käsittely on niin kuin helpompaa, että niitä ei tarvitse näpyttää sinne pankkiin, tai en tiedä kuinka monella nykyään on enää niitä viivakoodin lukijoita, kun yhteen aikaan niitähän oli paljon. Mutta just jos sulla on 10 ostolaskua, 5 myyntilaskua ja muita käteiskuitteja, niin siinä me ollaan katsottu, että se olisi jo niin kuin oikeasti hyödyllistä. Jo pelkästään sen takia, että joo, siinä tulee vähän ajansäästöä, mutta myös se, että se materiaali on sitten aina niin kuin hyvin kasassa taas niin kuin sen yrittäjän näkökulmasta, ne on helposti löydettävissä, ja myös tilitoimiston näkökulmasta, että ne on aina saatavilla, jos te kirjanpitoa haluaa tehdä. Yksi tämmöinen tärkeä asia mun mielestä tähän liittyen on se, että moni asiakashan itse kokee sen, että jos he ottavat verkkolaskun tai oikeastaan e-laskun vastaanottamisen käyttöön, eli että se lasku tulee sinne yrityksen pankkitilille, niin silloin he ovat ikään kuin sähköisiä asiakkaita. Mutta sehän nyt ei pidä lainkaan paikkansa. Että tämähän oikeastaan ihan näin tilitoimiston näkökulmasta katsottuna, niin sehän on ihan huuhaata. Se duuni, mitä se asiakas silloin joutuu tekemään, on ihan hurja. Niin käy se tulostaa ne? Ja se joutuu tulostaa ne, joo. Okei, niin se tulostaa ne PDF-ksi tai paperille ja sitten, että se on periaatteessa teille täysin paperinen. Ja me ei välttämättä edes haluta niitä PDF-inä. Että jos meillä on, sanotaan mä heitän luvun, 350 asiakasta ja nämä 350 asiakasta lähettää meille sähköpostitse nämä laskut. Ei. Joo. Minkä sä sait tässä yhtenä päivänä? 80 liitettä yhdessä sähköpostissa. Joo. Niin mikä se on se riski siinä, että joku jää tulostamatta tai paperi loppuu kesken ja mikä on se tilitoimiston kulu siinä, kun näitä lähtee tulostaa. Niin sehän tarkoittaa sitä, että asiakas sitten tulostaa nämä kauniit verkkolaskut sieltä verkkopankista tilitoimistolle. Ja sehän eihän se auta sitä asiakasta, ei millään tasolla. Sehän monesti nostaa itse asiassa kustannusta, koska sitten joudutte taas niin kuin joko tulostaan sen PDF:n sit sähköpostista tai sitten alkaa tallentaa niitä jonnekin kansioihin ja kirjanpidon yhteydessä sitten avaamaan sieltä kansiosta aina PDF:ää ja muuta. Niin. Mutta toi on tosi hyvä huomio, koska monille yrittäjille se kokemus on just, että no mähän on sähköisessä, kun mulla tulee ostolaskut verkkolaskuna. Joo, ei. Että toi on just se yhteiskäytöllinen järjestelmä tilitoimiston kanssa. Onko sulla, Marina, miten sä, teet sä myös kirjanpitoa? Joo. Miten sä sitten, mikä sulle on se, jos mietitään, että Nea sanoo, että koko ajan on sitä kiinnostusta siihen niin kuin oman toiminnan sähköistämiseen, ehkä tämmöistä niin kuin digitaalisuus kiinnostaa ja järjestelmät kiinnostaa, niin miten sä, Marina, sitten, niin kuin, jos sulle tulee asiakas, niin miten sä luokittelet potentiaalisen asiakkaan sähköiseksi? No yllättävän usein ikä ei ole se ratkaiseva. Ei varmasti. Ei todellakaan. Ja se on niin kuin positiivinen asia. Sitten on kyllä se, siis aika nopeasti, mullehan tulee oikeasti, tai mulle tulee periaatteessa nämä uudet asiakkaat, ne tulee niin kuin mun kautta. Ja silloin aika nopeasti huomaa, kun sen asiakkaan kanssa juttelee, että mikä se on se asenne. Että tässä tosiaankin asenne ratkaisee. Sitten on aika paljon, varsinkin jos on siirtyvä, siis toiselta tilitoimistolta siirtyvä asiakas, niitä on helpompi saada ylipuhuttua tällaiseen sähköisyyteen, koska silloin se muutosprosessi on jo menossa, jolloin on helppo sitten tuoda vähän lisää niitä muutoksia siinä samalla, kun nyt koko tämän rumban sitten pyörittää. Uudet yrittäjät, siis nämä, jotka justiinsa perustaa sen yrityksen, niin ne on usein halukkaita. No ne usein just haluaa, että nyt kun mä perustan firman, niin mä haluan, että tämä toimii heti niin kuin parhaimmalla, moderneimmilla tavoilla, että ei haluta edes niin kuin aloittaa. Joo. Ja sitten ne alat, jotka laskuttaa kuntia, kaupunkeja, tämän tyyppisiä, niin ne vaatimukset on yleensä sitten sellaisia, että niillä täytyisi olla semmoinen oikea laskutusohjelma.
Joo, mä muistan joskus 2010-luvun alkupuolella, olisiko ollut 2012-2013, tätä aikaa, niin tuli ihan niin kuin ilmoitus, että jos sä haluat olla kuntien tai julkishallinnon alihankkijana, niin sun pitää pystyä lähettämään verkkolaskuja. Mä muistan nimittäin, koska se oli niitä ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin lainsäädännöllisiä muutoksia, jotka sitten ohjas aika paljon näitä yrittäjiä ottaa niitä ensimmäisiä. Joo, ja 2019han tuli myös tämä, olikohan se 19, kun se tuli tämä laki, että ostaja saa vaatia myyjältä verkkolaskun. Joo, mä muistan, se oli myös. Joo, ja tämä niinku koskee koko EUta, mikä nyt on taas, että kuinka hyvin se toteutetaan. Että jos mulla on hirveän vaikea nähdä, että me esimerkiksi nyt sanottaisiin esimerkiksi meidän, joka siivoo meidän toimistotiloja, että hei, että nyt me vaaditaan sinulta sen verkkolaskun. Eihän se tule tapahtumaan. Mutta suurimmat, sanotaan nämä isot toimijat, niin nehän vaatii, että se tulee tietyssä muodossa se lasku. Ja tämähän tietenkin silloin myös asettaa näille yrittäjille aika korkeita vaatimuksia. Sitten on nämä, jotka on tarkkoja luvuista. Niitä on myös helppo saada mukaan tämmöisiin. Et esimerkiksi nämä, jotka on hyvin tarkkoja siitä, että mihin kuluja kirjataan, tai onko laskut maksettu ajoissa, myös myyntilaskut, onko saatavat tullut. Jos sä pystyt sen heille näyttämään, että miten helppoa se on seurata itse, niin ne on helposti sitten mukana. Joo. Mutta hyvä, nyt me puhuttiin siitä, että miten tunnistaa potentiaalinen, mutta sitten sä sanoit Nea vähän, että sä alat niinku pehmittämään niitä, että onko se niinku, että joka kerta kun ovesta tulee asiakas, niin sanot, hei sähköinen taloushallinto, vai miten sä lähdet nyt niinku kertomaan siitä näille potentiaalisille asiakkaille? Se on varmaan joku asiakastapaamisen yhteydessä vai? Joo. Se on yleensä esimerkiksi kun vaikka käydään tilinpäätöstä läpi jotain tällaisia just tapaamisia, siinä kohtaa mainitaan. Ei nyt joka kerta ei tarvitse mainita, kun mä sähköpostiin laitan, että miten tämä sähköinen taloushallinto niin ei joka kerta, että nyt sähköiseen taloushallintoon. Että vakiolause jokaisen sähköpostiin. Tulee semmoinen hyvä hetki. Asiakas tulee käymään, jutellaan niitä näitä, niin siinä voi vähän kysyä, että mites niin kuin, että olisiko nyt aika. Että mulla on ollut useita asiakkaita, kenen kanssa niin kuin monta vuotta on mennyt silleen, että ollaan aina silloin tällöin puhuttu siitä. Ja totta kai voi vähän sitä ajankohtaakin katsoa, että ei ehkä keskellä niin kuin jotain sesonkin kautta, kun heillä on kiire, niin silloin ei ehkä kannata ehdotella. Mutta sitten kun on rauhallinen tilanne ja tälleen, ja just vaikka tilinpäätös lähestyy, että mitä jos niin kuin tilinpäätöksen jälkeen alettaisiin sitten vaikka siirtyä sähköiseen pikkuhiljaa. Että vähän katsoo sitä niin kuin aikaakin siinä. Että se vähän pehmität aina sopivissa hetkissä ja sitten jossain vaiheessa tarttuu sitten koukkuun. Kyllä, just näin. Musta on ihan fantastista kuulla, että sen ja mä oon ymmärtänyt myös, että teidän tilitoimistossa kaikki niin kun tarjoaa sähköistä. Niin mikä Marina on sun salaisuus tähän, että sun kirjanpitäjä tarjoaa sähköistä taloushallintoa? Meillä on tämä pieni bonusjärjestelmä. Ei, mutta mehän tietenkin halutaan kannustaa meidän työntekijöitä tähän, koska sehän on myös heille etu ja ne myös oppii hyvin paljon. Ja silloin, niin kuin me puhuttiin alussa, että se on hyvin opettavaa kaikille tämä muutosprosessi. Ja mä luulen, että se on hyvin mielenkiintoista myös kirjanpitäjälle olla asiakkaan mukana tämmöisessä muutosprosessissa. Että se ei välttämättä aina ole se esihenkilö, joka tämän prosessin vie läpi, vaan se nimenomaan lähtee sieltä kirjanpitäjältä, jolloin se asiakastuntemus on jo paljon parempi. Ja tosiaan se bonus on hyvä asia. No niin. Onko sitten, niinku, jos me ollaan nyt puhuttu, niin mua kiinnostaa vielä vähän, että onko asiakkailla sit minkälaisia epäilyksiä, kun te alatte puhua Nea tai Marina sinä, niin kun te alatte puhua sähköisestä taloushallinnosta, vaikka Fivaldista tai mikä tahansa se järjestelmä on, niin minkälaisia epäilyksiä sieltä tulee? No rahahan on ensimmäinen. Sehän on hirveän kallista. Siis sehän on pakko. Onko se kallista? No kaikkien on suhteellista. Mutta siinä on taas se, mikä Neijakin mainitsi, se oma aika. Minkä arvoinen se on. Koska harva yrittäjä osaa laittaa sen euron siihen, että kun hän nyt tulostelee ja tekee sitä paperihommaa siellä kotona, niin mikä on se hintalappu verrattuna siihen lisenssimaksuun esimerkiksi. No tämä on se semmoinen, mihin suurin osa ensin takertuu. Sitten on tämä tietenkin kiire. Tämmöinen muutosprosessi on valtava ja se vie tosi paljon sekä aikaa että energiaa. Ja mä luulen, että se pelottaa, koska nyt tähän
pärjätty tosi hienosti näillä, että miksi pitäisi muuttua, miksi pitäisi tehdä toisin. Ja sitten on se epäilys siihen, että itse ei osaa. Ja se on semmoinen, mihin me tietenkin yritetään vaikuttaa. Me yritetään aika usein kääntää sitä vähän semmoisen niin kuin vähän hauskaksi. Meillä on aika kivoja semmoisia esimerkkejä, jossa on ollut siis yrittäjiä, josta me ei olla ikimaailmassa pystytty edes kuvittelemaan, että ne ottaisi jonkun sähköisen palvelun. Yhtäkkiä se seisoo siellä käsi pystyssä ja sanoo, että minä otan kaikki. Ja jos semmoinen yrittäjä yhtäkkiä pärjää tällaisesta ja se menee hienosti, niin se on mahtavaa käyttää tätä esimerkkinä. Et se on, niin kuin, että yritetään aika paljon esimerkkien kautta ja meillähän on jonkun verran asiakkaita, jotka tuntee toinen toisiaan. Näin. Ja sitten tietenkin asiakkaiden luvalla kerrotaan sitten, että tuokit sen teki. Että mietipäs asiaa. Jos hän pystyy, niin sinäkin pystyt. Joo, mutta se on just se raha, se ajankäyttö ja sitten just se oman osaaminen epäilys siinä, että pärjääkö siinä. Joo. Monelle voi olla vaikea irrottaa niin kuin otetta siitä, että sä oot hoitanut vaikka vuosikymmeniä asiat näin. Sulla on se kontrollissa niin kuin siinä. Niin se tuntuu, että se on kontrollissa. Että jos mä muutan tätä, niin se kontrolli katsoo. Toi on hyvä. Just niin, että sitten niin kuin kaikki yhtäkkiä katoo johonkin pilveen ja kaikkea. Että mitä jos sitä ei sit hallitsekaan ja ymmärrä ja näin. Mutta että se voi olla myös semmoinen, mikä niin kuin monia yrittäjiä ehkä pelottaa. Joo. Ja sitten näiden esimerkkien kautta yrittää hälventää näitä pelkoja. Joo, ja mä oon vaan niinku itse huomannut sen, että huumorin kautta hyvin usein päästään tosi pitkälle. Ja siinä vaiheessa, kun sä oot oppinut tuntemaan sitä sun asiakasta ja vähän tiedät, että miten pitkälle voi mennä ja mistä voisi niin kuin vähän naureskella, laittaa itseensä tähän niin kuin likoon. Ja me hyvin avoimesti tuodaan näitä meidänkin oppimisvaiheita esimerkkeinä, että hitsitat, mulla kävi tämmöinen tai joo. Ja kun sen vähän inhimillistää sen prosessin, niin monella on helpompi nähdä, että itse lähtee siihen sitten. Ja sehän on oppimisprosessi asiakkaille, niin se on just helppo, jos pystyy itse kertomaan niitä, niin kuin miten itse oppi. Niin sitten se ehkä niin kuin se yrittää myös näkee, että hei, että okei, että hänkin on oppinut ja hänelläkin on ollut haasteita, niin ei se haittaa, jos mullakin on. Niin. Onko kirjanpitäjillä sitten pelkoja tähän, tai tämmöisiä niin kuin huolia, että mitä jos mä nyt sitten nämä mun asiakkaat meneekö sähköisiksi ja onko tämmöisiä pelkoja kirjanpitäjillä vielä? Oletko te niin havainnut? Mulla ei ainakaan henkilökohtaisesti huolia siitä, että mä oon aina iloinen, jos mun asiakas haluaa sähköistyä. Totta kai se, niin kun, se alku vaatii kirjanpitäjältäkin paljon, että sä saat sen homman pyöriä, koska siitä ei tule mitään, että jos se tehdään vähän niin kuin puolivillasella, että osa laskuista tulee paperisena, osa tulee sähköposti, osa tulee järjestelmän sähköisesti, se menee hankalaksi. Et siinä pitää tietysti kirjanpitäjänkin olla aktiivinen. Toi on varmaan just se, että se pelko siitä, että mitä jos se ei sit kuitenkaan sähköisty kokonaan, koska se on varmasti se hankalin hetki. Että kun sit se on niinku hybridiasiakkuudet. Niin se tosiaan vaatii vähän kirjanpitäjältä, mutta sitten taas toisaalta, kun sen nyt muutaman kerran on jo tehnyt tässä noi siirrot, niin tietää, mitä tehdä. Että ei se ole vaikeaa. Joo. Mulla on tullut esimiehenä vastaan tilanteita, jossa kirjanpitäjä ehkä ajattelee sen niin, että no niin, että jos tämä nyt niin kuin, jos mä sähköistän, niin riittääkö mun ammattitaito? Että kun se asiakas soittaa ja kysyy, että nyt se tilttasi tämä kone, tai nyt minne ne katosi kaikki mun laskut, ja nyt se koko Fivaldi kaatui. Niitähän tulee siis ihan... Näitä tulee. Että osaako se kirjanpitäjä silloin auttaa, ja moni kokee sen hyvin nolona, jos ne sanoo, että hei, että mä en pysty auttaa, että ootas kun mä menen kysymään. Niin se voi olla monille semmoinen. Ja sitten ehkä se, että se oma työmäärä niin kun ikään kuin katoaa, että minne se mun tärkeys silloin menee, jos mun asiakkaat on sellaisia, että mä hoidan ne vaan etänä, että ne ei tuu sinne mun kirjoituspöydän ääreen ja mä saan kertoa nyt näistä puuttuvista kuiteista. Tai että minne ne asiakkaat katoo ja miten se mun oma toimenkuva muuttuu. Koska siinä vaiheessa, kun se sähköistyy se asiakas, niin kirjanpitäjän työkuvakin muuttuu. Kyllä. Ja jos kirjanpitäjä ei ole valmis siihen, niin se on tietenkin haasteellista. Ja silloinhan se on se työnantajan, se on se esihenkilön velvollisuus
saada se kirjanpitäjä ajattelemaan toisella tavalla ja miettiä sitä positiivisena asiana, että pystyy ehkä tarjoamaan muun tyyppisiä palveluita, pystyy kommunikoimaan asiakkaiden kanssa eri tavalla, mutta se on taas oppimisprosessi ja kaikille se ei ole yhtä helppoa. Että nämä on haasteita, mutta mä luulen, että keskustelemalla ja se, että itse tilitoimisto itsessään luo sellaisen ilmapiirin ehkä, joka on ymmärtäväinen, osaa nauraa näille tilanteille, niin se helpottaa. Ja sitten se, että yhdessä miettii, että mihin sitä työaikaa käytetään. Että jos Nealla aikaisemmin on mennyt vaikka 4 tuntia yhden kirjanpidon tekemiseen, nyt siinä menee ehkä se tunti, ja se tuntikin on jaettuna pitkin kuukautta, niin mitähän sillä 3 tunnilla sitten tekee? No sitten mietitään yhdessä, että mikä voisi olla se sun juttu. Että eihän kaikkien tarvitse olla samalla tavalla, mutta niitä täytyy olla niitä vaihtoehtoja tarjolla. Joo. Ja se on esihenkilön kyllä velvollisuus miettiä niitä. Ja varmasti niin kun kirjanpitäjän näkökulmassa semmoisen turvallisuuden tunteen luominen, että hei, et vaikka tämä niin työ ehkä muuttuukin, niin tulee sitä mielenkiintoista uudenlaista tekemistä näiden asiakkaiden kanssa. Ja pahimmassa tapauksessa ehkä, tai en mä tiedä, se oli ehkä vähän väärin sanottu, mutta tietyissä tapauksissahan on sitten niin, että todetaan, että okei, mutta jos sä hoidat nyt nämä paperiasiakkaat, noin, ja sun ei tarvitse nyt näitä sähköisiä sitten hoitaa, vaan tämä on se sun oma pallo. Mutta silloin se on niinku todettu yhdessä, että se on sitten tälle henkilölle se toimiva. Mutta ne haluaa hoitaa kaiken sähköisesti. Mieluiten. Mutta onhan se ihana, se hyvä yksi paperinen kirjanpito. Kun istuu siellä ihan omassa kuplassa ja sä vaan niinku selaat siellä niitä tositteita ja merkkaat niitä tositenumeroita ja huomaat, kun pankkisaldo täsmää ja onhan se ihana. Joo, kyllä sit tulee aina, jos tekee sen yhden paperisen täydellisen kirjanpidon, niin kyllä se välillä tuntuu ihan kivalta sekin. Mappi on ihan tasainen. Se on hienosti reijitetty kaikki. Siis onhan se fiilis. Kyllähän siinä on oma fiiliksensä just näin. Jos käydään vielä ihan konkreettisella tasolla, että mitä sitten tapahtuu siinä tilanteessa, kun asiakas sanoo, että kyllä, mä haluan sähköistää toimintani? No silloinhan se alkaa se prosessi. Oikeasti se on prosessi. Ja tässä tilitoimiston kannattaa miettiä läpi, että kuinka toimitaan. Ja tärkein on, ja se hitain on pankki. Eli kannattaa aina aloittaa siitä, että saa kaikki valtakirjat allekirjoitettu ja toimitettu pankkiin ja mietitty läpi, että mitä palveluita tarvitaan. Sen jälkeen tilataan asiakkaalle ne palvelut, ne palvelupaketit, mitkä on sovittu. Ja sitten on tämä... Meillä on esimerkiksi pieni osasto, voidaanko sanoa näin, tiimi, joka hoitaa tämän asiakkaan perustaminen. Siis meillä on 80 riviä pitkä checklista, jossa käydään läpi, että kaikki asetukset esimerkiksi on kunnossa. Mutta aloitetaan pankista, tilataan se palvelupaketti ja sitten tulee tämä pitkä checklista, jossa on 80 kohtaa. Sen jälkeen vasta otetaan taas asiakkaaseen yhteydessä, kun nämä kaikki on oikeasti olemassa. Tähän liittyy myös hirveästi valtakirjoja, erityyppisiä, ja niitä aina sitä mukaan, kun se prosessi etenee, niin saman tien pyydetään asiakkaalta allekirjoitus tai hyväksyntä tai kuittaaminen tai mitä tahansa, mutta se, että yksi kerrallaan läpi. Sitten kun koko prosessi on viety läpi, sitten asiakas takaisin ja sitten käydään läpi, että miten tämä toimii. Käydään pieni koulutussessio. Mitä me ollaan muuta tehty. Me ollaan asiakkaan kanssa yhdessä mietitty esimerkiksi laskutusosoitteen muutosta. Tekeekö tilitoimisto, hoitaako asiakas itse esimerkiksi näin. Ja sitten alkaa uusi elämä. Eli pankkivaltakirja, järjestelmätilaus, niin kuin asiakkuuden perustaminen järjestelmään ja asetuksia laitto, kaikki muut mahdolliset valtakirjat, mitä siihen tarvii, asiakkaan kouluttaminen, ja sen jälkeen ehkä hienosäätöä vielä asiakkaan kanssa siinä koulutuksen yhteydessä, vaikka ostolaskujen kierrätysprosessiin. Ja luodaan tuotteita asiakkaalle yhdessä, mietitään sitä struktuuria. Että tarviiko asiakas 10 tuotetta vai tarviiko hän esimerkiksi tuntivelotus. Se on siinä, että yhdessä asiakkaan kanssa näitä. Onko miten teillä, ihan vielä tarkennus tuohon, että sitten kun te koulutatte asiakkaan käyttämään, niin puhuttiin vaikka nyt näistä tuotteista, niiden perustamisista tai asiakkaiden perustamisista, niin
teettekö te sen asiakkaan puolesta vai tekeekö asiakas itse sitten niiden asiakkaiden perustamisen siinä siirtovaiheessa? No mehän koulutetaan ja silloin tietenkin toivotaan, että meidän asiakkaalla on niitä omia asiakkaita siinä valmiina jo. Joo. Jos on ihan uusi yritys, niin niillähän ei ole näitä, jolloin me luodaan asiakkaan kanssa yhdessä testi. Joku esimerkkiasiakas tai joku tämmöinen. Ja samalla tavalla se tuoterekisteri asiakkaan kanssa yhdessä siinä koulutustilaisuudessa mietitään, että minkälainen tuoterekisteri juuri sinun yrityksellä pitäisi olla. Joo. Noin. Jos on siirtyvä asiakas, tietenkin yritetään saada se tuoterekisteri siitä edellisestä ohjelmasta siirrettyä Fivaldiin, jolloin se tietenkin helpottaa sitä ihan tulee hirveästi. Just näin. Se tulee CSV-tietona, sisään luetaan sitten tuoterekisteriin. Joo, toi kuulosti tosi helpolta, että ei mennä siihen. Mutta asiakkaan kanssa yhdessä, koska mitä enemmän se asiakas itse tekee meidän kanssa, niin sitä nopeammin ne yleensä oppii. Joo. Mutta jos jonkun muistaa, niin pankki ekana. Pankki eka, joo. Sehän on ihan, joo. Ja me ollaan naurettu vähän se meidän toimistolla, että seuraava rekrytointi meillä tulee olemaan pankkineiti. Joo. Niin meillä menee siis ihan hurjasti aikaa siihen. Joo. Ja kannattaa aloittaa ajoissa. Joo. Joo, sehän on muutama viikko, niin se menee aina. Useitakin viikkoja saattaa mennä niiden VS-kanavia avaamiseen. Ja muuta. Meillä oli yksi tämmöinen tilanne, jossa me ollaan mietitty, että miksi me ei saada näitä konekielisiä tiliotteita ja palveluita toimimaan. Ja menee viikko kaupalla. Ja tällä yrittäjällä oli 2 yritystä. Toinen yritys meni saman tien, naks, kaikki toimi, toinen ei mitään. Ja me soitetaan, me ollaan lähetetty asiakkaalle viestiä, mutta ne ei saanut kertoa meille, että mitä viestiä. Joo. No sitten 4 viikon jälkeen käy ilmi, että me ollaan saatu asiakkaalta väärän tilinumeron ja tietenkin haettu näitä VS-valtakirjoja tälle väärälle tilinumerolle. Mutta pankki ei voinut kertoa meille, että me ollaan väärällä tilinumerolla tätä haettu, vaan 4 viikkoa meitä pyöritellään semmoisessa limbossa ennen kuin tämä tilanne selvisi. Joo. Ja siinä oli aika monta pimputussoittoa, kun me soitettiin sinne kyseiselle pankille. Ja jonotus on maksullinen ja pimpeli-pompeli ja siellä istuttiin monta tuntia. Joo. No mut hyvä. Eli konkreettisesti tämä on kuitenkin, se kuulostaa tietenkin aina helpolta sanoa, mutta, ja siinä on paljon vaiheita, mutta ensiksi pankkivaltuutukset, sitten tarvittavien ohjelmistojen tilaaminen, mitä asiakkaan kanssa sovittu, yrityksen tai sen perustaminen järjestelmään, sitten sen jälkeen muut valtakirjat, asiakkaan kouluttaminen, yhdessä katsotaan tuoterekisteriä, yhdessä katsotaan asiakasrekkaria ja muuta, ja sitten sovitaan se, että miten, ilmoittaako asiakas omille toimittajilleen verkkolaskuosoitteet, vaiko kertooko tilitoimisto taas sen asiakkaan toimittajille. Tämmöisellä niin kuin vakiopohjalla varmaan te hoidatte, että se on joku vakiopohja, mihin sitten laitetaan uusi OVT-tunnus ja ilmoitetaan, että jatkossa otamme laskut sähköisesti vastaan ja pyydämme toimittamaan ne tähän OVT-tunnukseen tai sitten tähän postilokeroon tai tähän skannausnumeroon. Meillä on ollut tässä, niin kuin muistatte, niin aina tarkoitus antaa ihan konkreettisia vinkkejä kuulijoille ja niin, että ne on semmoisia helposti palasteltuja asioita, mitä pystyy saman tien lähteä tekemään tämän niin kuin webinaarin jälkeen omassa tilitoimistossa. Ja me mietittiin muutamia niitä tuossa etukäteen ja yksi, mihin me päädyttiin ja missä me puhuttiinkin tässä aika paljon, on se, että tunnista ne potentiaaliset asiakkaat. Kertaatko sä vielä ja mitkä ne oli, miten sä tunnistat ne sun potentiaaliset asiakkaat sähköistämiseen? Elikkä yrityksen koko oli se yksi, mitä kannattaa lähteä miettimään, onko järkeä ylipäänsä sähköistää. Joo. Sitten vähän mutustella sitä henkilöä, kuka niin kuin siinä on, kuka vastaisi sitten tästä talouspuolesta heillä, että onko hänellä kiinnostusta lähteä ylipäänsä sähköistämään. Joo. Pehmittää, kertoo hyviä puolia. Ja toistaa sitten, kun tapaa ja on niin just nimenomaan pehmittää, ettei välttämättä ekalla kertaa, tai toisellakaan kertaa, mutta ehkä 3. kertaa tarttuu se koukkuun. Niin. Aina hyvän tilaisuuden tullen, että jos tulee just tällaisia, esimerkiksi kun laskuttaa jotain kuntaa tai jotain, niin ne on aina hyviä sellaisia saumoja. No mitä jos siirrytään nyt sitten kokonaan? Että. Joo. Eli nyt siis ottaa asiakaslista ja käymään asiakaslistaa läpi ja miettimään siitä, että mitkä näistä mun asiakkaista nyt olisi just sopivan kokoisia ja persoonaltaan ja tyyliltään sellaisia, joille mun kannattaa saada kertoa. Hyvä, se oli eka vinkki. Sitten toinen oli tämä, että luo selkeä toimintatapa asiakkaiden sähköistämiseen, niin tämä nyt on sitten tilitoimiston näkökulmasta, että haluatko Marina kertoa, että mitä me tällä tarkoitetaan?
Joo, koska tämä on pitkä prosessi ja kannattaa miettiä etukäteen, että mitä just tämä mä mainitsin aikaisemmin, että on olemassa meillä esimerkiksi tämmöinen pitkä Excel, missä me käydään kohta kohdalta läpi, että mitä kaikkea täytyy muistaa tehdä. Ja mitä selkeämmin tämä on itselle ja omalle tilitoimistolle määritelty, niin sitä helpommalla itsekin pääsee. Ja osallistuttaa koko henkilökunnan tähän prosessiin, että jokainen tietää, mitä tapahtuu. Joo. Ei tarvitse välttämättä osata kaikkea. Voidaan miettiä vastuuhenkilöä, voidaan miettiä vastuutiimiä, joka hoitaa tämän, koska tämä on aikaa vievä. Joo. Mutta eli selkeät pelisäännöt ja toimintamallit silleen, että miten me sitten lähdetään sähköistämään niitä potentiaalisia asiakkaita. Kyllä. Hyvä. Ja kolmas vinkki, mikä meillä oli, että varmista, että asiakas hyödyntää kaikkia niitä sähköisiä toimintoja, palveluita, mitä on ollut. Haluatko Neija vähän tästä vielä kertoa? Tästä me keskusteltiin jo, mutta jos sä vähän vielä, että mitä me tällä nyt tarkoitetaan? Joo, eli varmistetaan se, että se lähtee oikeasti se sähköistyminen käyntiin. Ettei siinä just käy niin, että sinne sähköpostiin tulee paperisena tulee ja osa tulee sähköisenä sitten järjestelmään. Et varmistetaan, että just se lähtee ja sovitaan tarkkaan se, kuka ilmoittaa nämä uudet laskutusosoitteet, jotta ne tulee ilmoitettua joka paikkaan. Se ei ole kiva tilanne kellekään, kun ne paperit on ihan joka paikassa. Joo. Katsotaan, että ja myös katsotaan, että asiakas osaa oikeasti alkaa käyttää niitä sähköisiä järjestelmiä. Ollaan siinä tukena koko ajan. Aluksi ainakin joutuu olla paljon tukena, että se lähtee pyörimään kunnolla. Joo. Voisiko tuohon sanoa, että toi olisi käytännössä, että muutama kuukausi sen sähköistymisen alkamisen jälkeen niin asiakas on semmoisessa tehohoidossa, että seurataan just, että se ottaa sen järjestelmän käyttöön, niitä laskuja alkaa tulemaan sinne, myyntilaskuja alkaa tekemään sinne ja vähän seuraa siinä niinku taustalla, että sitten se ei jää siihen niinku hybridimalliin, vaan nimenomaan, että sitten se oikeasti sähköistää, niinku yrittää sähköistää toimintansa. Ja tähän mä voisin lisätä vielä, että jos tähän viimeiseen kohtaan oikeasti panostaa, niin se tuo just sitä tehokkuutta myös siihen tilitoimiston työskentelyyn, koska silloin me saadaan ne asiakkaat tähän sähköisyyteen, joka oikeasti säästää aikaa. Eli asiakas saa oikeasti ne hyödyt ja tilitoimisto saa ne hyödyt. Joo. Kiitos kaikille osallistumisesta Vivaldin webinaarisarjaan. Tämä oli webinaarisarjan viimeinen osa. Toivottavasti webinaarisarjasta on ollut hyötyä. Olet oppinut uutta ja saanut konkreettisia vinkkejä tilitoimiston liiketoiminnan kehittämiseen. Jos webinaarisarja herätti kysymyksiä, niin olethan meihin yhteydessä meidän nettisivujen kautta. Kiitos.